terve Jörtsi. No terve. Kuule, sä oot monta kertaa filmannut meitä. Mä en koskaan tiennyt missä me ollaan, mutta nyt on kuule kello niin vähän, että mä en tiedä missä me ollaan. Sä tiedät mukaan. Nyt mä tiedän. No missä me ollaan nyt sit? No, nyt me ollaan Kongossa. Kongossa? Kongossa, niin kuin merimiehet sanoo. Könärit sanoo Kongo. Jaa. Täällä on aika kaunista. Kaunista ja kallista kuule. Kallista. Kallista. Hinnat ne nousee täällä aina. Kato, kun kesälomat alkaa, niin hinnat nousee 25% täällä. No kallista tietysti, kun sä juot aika paljon olutta. Stallhagen. Paikallista herkkua. No niin. Mennäänkö purjehtimaan? Joo, nyt on tuulet vähän kehno, mutta huomenna ehkä. Tässä on purjeveneitä hirveä määrä. Joo, hienoja vanhoja laivoja. Mä olin kanssa nuorena tollasella laivalla tuolle matruusina. Olit vai? Me käytiin Newfoundlandissa. Oliko siellä naisia? Siinä oli näitä kanadalaisia. Ei hirveän kauniita, mutta vahvoja. Vahvoja naisia? Vahvoja oli, joo. No niin. Joo, lähdetään katsomaan, onko täällä vahvoja naisia. Joo, mennään. Mennään tonne rantaan. Saattaa tärpätä tänäänkin. Vähän lupaavalta näyttää kyllä. Mulla on sellainen tunne tuossa polvessa. No niin, mennään katsomaan. Hyvä.